Hyvää huomenta, jos ootte nyt tulla mukaan mun pikaisen aamuun. Tänään mä lähden Helsinkiin ja en osaa oikeastaan mun hiuksia. Ja meillä siis mennään sinne linja-autolla ja me tullaan junalla pois mun kaverin kanssa eli Mirvan kanssa. Ja mulla alkoi töitä tässä 12, mä pääsen 12 töistä. Niin sitten me lähdetään sinne Helsinkiin. Au. Ja sinne on noin 7 tunnin ajomatka. Ja tämmöstä tuun kissasta nyt vähän laita. Vai koska tällaiset. Mä tykkään näistä, koska ne näyttää siltä, että mulla olisi laitettu permanentit. Ja mä laitoin mun äitin antaman korun. Ja mun kaverin antaman synttärilahjan. Ja te katsoo, että mä oon mennyt syömään. Sitten mä katson, että mitä mä sit vielä pakkaan. Ei mihinkään sijoitusrahastoon, ei kannata laittaa, vaan lima on se sijoitus. Moi, no niin mä oon päässyt töistä ja Mirva on täällä niin kuin mä puhuin. Hello, pitkästä aikaa. Katsokaa meidän koko eroa nyky. Ja niin. Aina hyvä lehtiä. Niin me odotellaan, mä pääsin aikaisemmin töistä, tai 10 minuuttia aikaisemmin ja mä pääsin noitten kyllä tänne. Ja nyt me odotellaan niinku, että me odotellaan tässä aika kauan. Me odotellaan 45 minuuttia. Yeah. Mennään varmaan tuohon pääaulaan oottelemaan ihan siitä syystä, että siellä on mukava 15. Me nähdään, kun tulee. Varmaan joudutaan kuitenkin mennä. Ja otettiin takit mun matkalaukkuun, koska täällä on sen verran lämmin, että ei niitä tarvii. Niitä ei tarvi. Jep. Täällä on ihan kevyt fiilis. Kyllä. Sää. Ihan kevät sää. Ja joo. No, nähdään seuraavassa klipissä varmaan. Ehkä linja-autossa tai sitten jotain muuta, en tiedä vielä. Joten heippa! Heippa! Kamera. Tää on ihan mun puhelimen kamera. Eikö siis kamerakin? Otetaan. Tulee ihan aurinko. Aina hyvä valokuva.
näytin. Joo, kyllä. Ota. Hello! Au! Hello! Me aletaan kattoo elokuvaa, onko se niinku Prime-videoista, ja tää elokuva on Missing. Mä oon kuullut tästä jotain ja... Pistin salasanan väärin. Mä mietinkin mikä tarina kuule. Ja kattokaa nyt mä löysin täältä kaupasta. Mä löysin niinku vegaanista tuotetta tätä. Mikä me ilmeisesti tilataan mun siskon kanssa. Mä oon kaupasta. Huomaa, että mä oon Helsingissä. Minä ostin vadelmaa. Mun on pakko katsoa. Vadelma, jogurtti, maitosuklaata. Tää on ihan paras suklaa. Joo. Ja sit se mutakakkua. Gluteenitonta pikkuset. Ja sitten teksasilaista popparia. Joo. Mikä oli vaan euro 9 senttiä sen pikkupussi. Niin. Ei paha. Ei. Ja huomenna me mennään ison omenaan shoppailemaan. Ja uijukset mä oon laittanut ne jo. Oli pakko. Mitä sä teit? Aha, mä en huomaa. Mä en katso ruutua. Joo. Ja siis... Joo. Nyt mä otan kattoo elokuvaa. Yes. Jee. Yeah. Oli hyvä. Ihan ok. Ja nyt me tehdään iltapalaa ja mennään varmaan ehkä nukkumaan. Moi! Moi! Me ollaan kahdestaan liikenteessä nyt niinku julkisilla ekaa kertaa. Ja me ollaan menossa ison omenaan, koska sinne menee vaan... Oltais me voitu muualle lähteä, mutta ei me haluta. Ja koska sinne menee suora bussiyhteys tästä. Ja siellä on aika paljon kauppoja. Joo. Sieltä löytyy lähes kaikkea. Kyllä. Ja mä yritän nyt ladata tätä mun kokeen. Mulle tuli justiinsa uskonnon kokeen tulossa. Mä yritän nyt ladata tätä saakeliin sivusta. Mutta mä en halua olla yhteistyössä. Ja ei ole niin väsynyt mitä eilen, kun sai nukkua vähän pitempään. Mikä ihmeen numero tää on? Mikä? 8,77. Aika hyvä! Ja Aika selkeä. joo. Ja siis mehän ollaan siis Kirkkonummessa. Tää missä me ollaan yövytty. Joo. Niin täällä on ihan mukavaa ollut, koska täällä on sit oppinut nuo liikenteet, kun me ollaan menty niinku täältä ihan Helsingin keskustaa. Et bussilla ja metrolla. Oli se jännä eka kertaa kulkea silloin kun tultiin niin metrolla, kun mä en ikinä kulkenut. Mut kyllä siihen tottuu aika nopeasti. Ja yllättävän niinku, oispa niinku maallakin näin halpoja nää yhteydet. Mitä vertaa täällä. Mutta joo. Mutta joo, me lopetetaan nyt tää videopätkä tähän. Mä oon unohtanut kuvata. Sori kaikille, että oon unohtanut kuvata. Ja mä kuvaan nyt jotakin. Taas ihan täynnä. Mennään tästä.
Me ollaan nyt junassa ja ootellaan, että me lähdetään ja just me päästiin tasan aikaan tänne Surpille. Eikö niin? Ja meillä on aamupalaksi leipää ja mulla on tällainen ja Mirvalla on vettä ja sit jos sä haluat, niin sulla on niitä ryppejä. Ja. Pitäisikö nuo takit siitä samaan? Huomaatko, että tulee sitä? Sä siirtyy. Koska tää on aika ärsyttävää, kun tää on mun takki. Noin. Lähdetään matkaan. Kotona ollaan vihdoinkin. Ja Iina on täällä.